special. Oh, thank you. I believe everyone's special. We just have to... Pakentointi on rasittavaa, eikö ole? We just have to make our life special. And I was just explaining to people that I can hang with all kinds of people, but I want to have people in my life who want to do good, who want to be better, who want to like live life to the fullest. Mistä elantoista tulee ero? Siis valtioltahan mä saan mun rahani. Mä saan palkkaa valtiolta siitä, että mä teen tätä työtä. Kati, mä oon toi perhekodin äiti, eli saan ihan hyvää palkkaa tässä. Have you visited Mexico? No, but I would want to. Huomenta, Kasi. So, I'm the breadwinner of this house. My husband only works 4 days a week because Fridays are for me. I send him money usually and say, buy pretty things for yourself, and send him 300 euros. Siis näistä tekijöistä on iso pula ja sanoisin, että you're very good energy. Oh, thank you. Sanoisin, että jos haluaa tehdä elämällä jotain hyvää, niin tässä se miten kautta. Mut joo. And if I do something wrong, I send my husband like 100 euros and I'm like, sorry, have some money, buy something for yourself. No ne on sijoitettuja lapsia, en sano, että sijoituslapsia, ne kuulostaa sieltä, että mä oon sijoittanut jotain. Mutta sijoitettuja on. Ja meillä on käynyt niin hyvä tuuri, meillä on niin ihania lapsia ja ne on niin sulahtanut tähän perheeseen. Meillä on super hyvä meininki. On mulla omiakin. 3 bio ja 3 sijoitettu. Ja mulle ei ole ihan tavallinen perhekoti. Mulla on laitoksen ja tavallisen perheen välimuoto. Eli mulle sijoitetaan sellaisia nuoria lapsia, joilla on jo 1 epäonnistunut sijoitus takana. Ja you said very good energy. Thank you. I feel I have good energy. I'm really enjoying life right now. Mikä koulutus pitää olla tuohon? Jos haluaa tehdä ihan tässä tasoa, mitä mä teen, niin sitten pitää olla joku sosiaalialan koulutus, korkeampi koulutus, esimerkiksi sosionomi. Mutta jos haluaa olla vaan tavallinen sijaisperhe, niin sitten toi riittää, että menee Pride-koulutukseen. Voi googlaa Pride-koulutus. No niin, siis mä oon ite kanssa ollut laitoksessa ja just siinä syntyy se halu auttaa, sanoisin joillekin, ei kaikille. Where are you from? I'm from Finland, hello. Mut meillä on, minkä ikäiset? Meillä on 17-vuotias, 2 14-vuotiasta, 12-vuotias ja 2 3-vuotias. Moi. So yeah, I have a 17-year-old, 2 14-year-olds, 12 and 2 3-year-olds. Finland must be a beautiful country indeed. It is, and right now when it's snowing and there's lots of snow and the Christmas is coming. Oh, thank you, Kazi. It's right. It's magical right now, and I love Finnish Christmas traditions. We're so down to earth with our Christmas,
Minkä ikäinen sä oot? Mä oon 34. Mitä täällä olikaan? Mun maha morisee. I think I put the right name. Hyvä koti teille. Kiitos. You are very, very good health for all. Tiedänkö siellä varmaan hyvin? No riippuu, koska siis jos sä laitat näihin lapsiin sitä rahaa, mitä sä saat, niin ethän sä sit niinku hirveästi tienaa. Mutta kyllä mulla niinku iso palkkakuitti on. Mutta se on vaan sit sitä, että kuinka paljon siitä jää omaa käyttöä. Kun mullahan erotellaan mun palkka ja sitten kulukorvaus, mikä on se raha, mikä menee niin kuin lasten tarpeisiin, ruokaa, kaikkea niihin. Niin periaatteessa mun palkka pitäisi olla vaan mulle, mutta ei se kyllä ole. Että toi... You are a great human being indeed. Show some pictures. May God make amongst the happiest of this world. Ah, thank you. What a nice thing to say. Maybe I'll manage to have this. Clothes are so expensive right now. This was like 20 euros. I don't think it will fit. Yeah, it's not gonna fit. Should I put it in this? You make sports. I do Pilates 3 times a week. You like my tattoo? Thank you. Plus, I have this. This is from Berlin, and these are just from my. When I married my ex, we put a tattoo here, and I was 18. Mihin kuluu eniten rahaa tuossa hommassa? Ruokaa. Meillä menee monta tonnia kuussa. Wow, suits your personality. Thank you. Plus, if you like buy from Wolt food, which I love to sometimes treat us. I love to sometimes like order us some Thai food or something, and we have so many people. It's like 200 euros. No, 100 usually. But still, 100 euros. Guapa. Hello, cats. Vanhoista tavoista syödä. Joo, siis mä oon kertonut kauhutarina tosi monta kertaa siitä, että minkälaisella ihmisellä mä olin menossa töihin. Joo, on neuroepätyypillisyyttä, mutta siis tosi monet sijoitetuista lapsista on neuroepätyypillisiä itsekin, niin mä koen, että siitä on kyllä apua. Tietyllä tavalla mä ymmärrän paljon paremmin ja sitten se, että mä aidosti tykkään neuroepätyypillisistä ihmisistä, niin auttaa siihen, että koska mä aidosti tykkään näistä, koska joskus ihmiset ei tykkää neuroepätyypillisistä ihmisistä, ja jos neuroepätyypillinen lapsi sijoitetaan ihan neurotyypilliselle ihmiselle, niin se voi hankaloittaa sitä, että sä et aidosti välttämättä tykkää. You're a little princess from here. Thank you. No siis mä koen, että se on positiivinen asia. Hello. Jos laittaa sen jakureiksi. No en soita. En halua.